Tässä on Martti. Martti asuu Raaseporissa haja-asutusalueella. Kuntaliitosten myötä Raasepori on pinta-alaltaan suuri alue. Kaupungin linja-autoliikenne Bosse liikennöi suurimpien kuntakeskusten välillä. Martti haluaa käyttää julkisen liikenteen palveluita, koska oman auton käyttäminen ei ole hänelle aina mahdollista. Lähimmälle bussipysäkille on kuitenkin liian pitkä matka. Naapuri kertoi saunaillassa Martille kutsukyytisovelluksesta Rallesta. Kutsukyydin voi tilata kotiosoitteeseen ja siten päästä julkisen liikenteen palveluihin. Martti latasi Ralle-sovelluksen ja on valmiina varaamaan matkoja. Kutsukyyti varataan ennakkoon, ettei auto ajelisi ympärinsä turhaan ja kaikki halukkaat mahtuvat kyytiin. Ralle-kyyti toimii kuin bussin ja taksin yhdistelmä. Matkan pitää joko alkaa tai päättyä ennalta määritellylle rallepysäkille. Matkan toisen pään voi määrittää haluamansa osoitteeseen omalla kuljetusalueellaan. Rallen autot kiertävät omilla kuljetusalueillaan, jolloin matkustusajat eivät muodostu liian pitkiksi. Rallella ei ole tiettyä reittiä, vaan reitti määräytyy alueella tehtyjen varausten perusteella. Jokaisella kuljetusalueella on ennalta määriteltyjä rallepysäkkejä. Ne sijaitsevat kyläkeskuksissa tai julkisen liikenteen solmukohdissa. Martti haluaa matkustaa kotoaan Tammisaaren matkakeskukseen. Kun hän on täyttänyt matkansa tiedot, reittiopas ehdottaa reittivaihtoehtoja. Ennen matkanvarauksen vahvistamista ja maksamista Martti täyttää matkan lisätiedot. Tulevissa varauksissa Martti voi tarkastella varattuja matkoja sekä avata matkalipun. Kyytiä odotellessa Martti voi tarkistaa lähestyvän ralleauton reaaliaikaisen sijainnin. Matkalippu näytetään QR-koodin lukijaan auton kyytiin noustessa. Hyvää matkaa Martti! Tapaatkohan Rallen kyydissä tuttuja?